Klasu ja Peltonen pysyivät vaiti pitkän aikaa, sitten Klasu tökkäsi radion päällä. Elviksen Jailhouse Rock vyöryi kaiuttimista kovalla volyymilla ja Peltonen hosui vääntämään äänenvoimakkuutta voimakkuutta pienemmälle. Hei, tähän soi siellä vohvelipaikas, Peltonen huomioi. Joo, sama piisi, mutta nyt ei huvita kyllä yhtään kuunnella tota, Klasu sanoi ja alkoi ruuvata seuraavaa asemaa kohdalleen. Muutaman sekunnin kohinan jälkeen Elvis palasi taas ääneen. Sä ruuvat sitä edes takasi, Peltonen opasti. Enpäs. Tämä sama piisi tulee tältäkin asemalta. Älä nyt puhu paskaa, anna kuin minä. Peltonen hätisti klasun käden ja alkoi vuorostaan etsimään kanavaa. Pian Elvis lauloi jälleen. Taitaa olla sökkönä koko radio. Peltonen selitteli ja tökkäsi masinasta virran pois. Matka jatkui taas hiljaisuudessa. Muutaman minuutin päästä edessä välähti jotain, kun impalan valot heijastivat kiiltävästä metallipinnasta. Peltonen valpastui ja otti ryhdikkäämän asennon ratin takan. Mikä selvetti se oli? Hän kysyi. Klasu siristeli omalla paikallaan. Kyllä se auto taitaa olla, Klasu sanoi lopulta. Miksi vitussa sillä ei ole valot päällä? Peltonen ihmetteli ja väläytti pitkiä valoja. Vastaan tuli ei reagoinut millään tavalla. Lähestyi vain kovaa vauhtia. Ei helvetti. Onko toise? se? Klasu arvaili. Niin mikä? Auto oli parin sadan metrin päässä ja lähestyi nopeasti. Ai saatana, taidat olla oikeassa. Se on se ruumisauto taas. Klasu ei vastannut. Hän tuijotti silmäkovana vastaan tulevan auton kuskin paikalla. Kärillä lähestyi nopeasti ja edelleen ilman valoja. Onneksi tällä kertaa tie oli riittävän leveä, jotta kaksi autoa mahtui helposti ohittamaan toisensa sitten auto suhahti ohi yhtä kovaa vauhtia kuin ensimmäiselläkin kerralla. Voi helvetin kyrpäkääryleet! En mä nähnyt harhoja silloin aikaisemmin. Sama saatana savupää siellä oli ratissa tälläkin kertaa. Joo, nyt mäkin näin sen. Oisko ollut sit Mr. Viikatemies sitten? Peltonen naurahti vaivaantuneesti. Klasu pelkäsi Peltosen olevan oikeassa. Hän mietti kertoisiko tälle myös pensapumpuilla ahdistelleesta mätäsilmästä, ja vessan ja varjosta. Glasu päätti olla kertomatta, ainakin toistaiseksi. Hän halusi muuta ajateltavaa. Klasu huomasi Impalan tuulilasissa olevat raadot ja niiden jättämät tahrat. Klasu mietti hetken ja sanoi sitten. Hei Peltone, paljosta vetoa, että mä pystyn tappamaan hyttyse mun munalla. Meinatko tappaa se Nauru? Peltone hekotti. Hän sytytti auton sisätilavalon. Katseli ympärilleen ja kuulosteli, kuuluiko jossain hyttysen ininää. Mitään verenimiään viittaavaa ei näkynyt eikä kuulunut. Okei, kympistä vetoa, että et pysty tappamaan hyttystä munallas. Selvä. Kiinni veti. Klaus ruuvasi ikkunan auki ja alkoi avaamaan housujaan. Hän väänsi itsensä vaivalloisesti sivuikkunan ääreen ja työnsi vehkeensä viimaan. Mitä helvettiä sä teet? Peltonen naureskeli. Helvetti, pitäisikö mun ajaa vähän lähempää tuota pusikkoa? Peltonen kiusoitteli ja heilautti impalaa tien laidassa. Klasu vetäisi vehkensä auton sisään säikähtäneenä. Älä nyt saatana noin tee, veto veto. Okei, okei, okay, Peltonen nauroi. Klasu työnsi taas munansa ulos. Peltosen hymy leveni entisestään, kun hän äkkäsi tien poskessa kulkevan liftarin. Oikea-aikaisella ohjausliikkeellä Klasun munat mäjähtäisivät liftarin ojennettuun käteen kontakti olisi varsin epämiellyttävä molemmille osapuolille ja se lisäsi Peltosen halukkuutta toteuttaa suunnitelmansa. Peltonen vaihtoi vapaalle ja antoi auton rullata mahdollisimman äänettömästi ollakseen säikäyttämättä kuulokkeet korvilla talsivaa reppureissa ajaa. Klasun munat lepattivat tuulessa pitäen lätisevää ääntä. Peltonen tähtäsi vääjäämättä lähestyvään liftauskäteen. Klasu oli autuaan tietämätön tulevasta, koska pää oli puolittain takapenkin puolella. Naama irvessä Peltonen teki pienen korjausliikkeen lähestymiskulmaan. Hetken päästä Klasu kirkaisi ja valahti takaisin istuimelleen munia pidelle. Ai saatana, vittu perkele helvetti, kun napsahti ikävästi. Mitä, mitä? Pääsikö moskitto hengestään? Peltonen kysyi nauruaan pidätellen. Taisi olla joku isompi ötökkä, kun paukahti niin saatana lujaa. Peltonen nauroi jo täyttä kurkkua. Joo, varmaan meiläinen tai joku vastaava. Ehkä se oli punatulkku, Peltonen sai naurulta sanottua. Tien järkyttynyt liftari piteli kättään ja mietti, mikä ihmeen käteen oli mäjähtänyt. Noin kymmenen kilometriä myöhemmin Peltonen kääntyi pienelle sivutielle. Paljonko tästä on vielä matkaa, hän kysyi. Klasu pyöritteli paperikarttaa käsissään. Öö, tota, ootappa vähän seurasi lisää kartan kääntelyä ja taittelua. Aika paljon vielä, tässä on monta kilometriä näitä pikkuteitä. Siinä tapauksessa nyt pidetään tupakan mittainen kusitauko. Peltonen pysäytti impalan keskelle tietä. Juopot nousivat autosta ja sytyttivät tupakat. Aiempi kuumuus oli väistynyt ja ilma tuntui mukavan viileältä. Viekkaillaanko? Klasu kysyi, mutta Peltonen lorotteli jo heinikkoon omalla puolellaan. Klasu jäi tuijottamaan peltosta. Nyt sä käyttäydyt oudosti. Missä sit just hyvän ottelun? Kuka sä oot ja mitä sä oot tehnyt Peltoselle? Ootko säkin sellainen reptiliaani? Tuu tänne niin mä sulle liskon näytän. Kyllähän mä sun liskos tiedän. Et oo vaan ennen kieltäytynyt kusikisasta. Joo, sori. oli vaan niin kova kusihätä. Oon juonut enemmän kuin yleensä, kun sä ajoit sen alkumatka. Ai niin joo, Klasu sanoi helpottuneena. Ehkä Peltonen ei ollutkaan liskomies. Kovista paineista olisi ollut kyllä kisas hyötyä, Klasu tokaisi. Niin kai, Peltonen myönsi. Klasu käänsi katseensa Impalan etuvalojen osoittamaan suuntaan. Mistä helvetistä tuo sumu tuohon ilmestyi? Eteen oli levittäytynyt muutaman metrin korkea sumupatsas. Se näytti hiipivän koko ajan lähemmäs. Peltonen pyyhki kätensä pyyhkeeseensä ja katsoi myös lähestyvää sumuseinää. Ei se tuossa vielä äsken ollut. Jatketaan matkaa ennen kuin tuo tihenee. Tauko jäi lyhyeksi, tupakat olivat vasta puolivälissä. Molemmat paukauttivat ovet kiinni ja samassa radio räjähti eloon ja taas Elviksen Jailhouse Rock hyökyi kaiuttimista. Glasula radion kiinni. Toi biisi alkaa menettää hohtoaan pikkuhiljaa. Joo samaa mieltä, Peltonen myönsi. Jatketas matkaa vielä, kun näkee jotain. Toi sumu alkaa olemaan aika puuroa. Peltonen lähti varovaisesti liikkeelle. Hän kokeili vaihtaa kaukovaloille, mutta näkyvyys vain heikkeni. Niinpä matka jatkui tavallisten ajovalojen johdattamana. Tien kunnon ja sankan sumun takia nopeus vaihteli kahden ja 30 kilometrin tuntivauhdin välillä. Rasu oli tyytyväinen luovutettuaan ajotehtävät Peltoselle. Oudot kohtaamiset pyörivät mielessä, ja Klasu yritti hukuttaa varsin todentuntuisia mielikuvia oluella. Glasu pohti, oliko todella nähnyt mätäsilmän ja ihmisyöjävarjon, vai oliko luurankotarmon homekaupalla osuutta asiaan. Mutta Peltonenkin oli nähnyt ruumisautolla kaahailevan viikatemiehen. Peltonen kiskaisi Glasun pois mietteistään pyytämällä lisää kaljaa. Glasu kaivoi laatikosta oluen irroittamatta katsettaan sumuun piilottelemasta tiestä. Peltonen ojensi kätensä sokkona sivulle. Hänkään ei halunnut irrottaa katsettaan tiestä. Peltonen hapuli tölkin käteensä ja vei sen suulleen. Hän huomasi heti, että jokin ei ollut kohdallaan ja nopea vilkaisu tölkkiin paljasti, että Klasu ei ollut vaivautunut avaamaan tölkkiä. Peltonen ojensi tölkin takaisin Klasulle. Avaa se! Peltonen pyysi käskevästi. Klasu napsautti tölkin auki ja samassa edessä oleva sumu kirkastui häikäisten miehet. Peltonen kiskaisi aurinkolipan alas vaistomaisesti ja Klasu nosti vapaan kätensä silmien suojaksi. Peltonen hidasti vauhtia, mutta ei pysähtynyt. Voi nyt Jeesuksen kusen polttama vittu, Peltonen manasi. Nyt sieltä tulee joku molonaama kyrpäfeissi vastaan. Saatana saatana, eihän tässä maanu mihinkään väistämään. Peltonen jatkoi eteenpäin mateluvauhdilla. Sumu vaikutti hieman hälvenevän, ja vastaan tulevan auton hahmo alkoi selkiytyä. Peltonen polkaisi jarrun pohjaan. Is saatana! Se, se satana, on se saatana riiperi taas! Noutaja on tullut! Peltonen sanoi synkkänä. Kolmas kerta toden sanoo, Klasu heitti puoliksi paniikissa. Kumpikin tuijotti eteen jännittyneenä. Viikaten mies vaihtoi kaukovaloihin lähestyen nyt nopeasti. Peltonen vaihtoi pakille, heitti kätensä selkänojalle ja katseensa takana riippuvaan sumuseinämään. Hän alkoi peruuttaa, vaikkei nähnyt muuta kuin sumua. Klasun pää kääntyi edestakaisin kuin kiivastahtisessa tennisottelussa. Hän katsoi vuoroin nopeasti lähestyvää kuolemaa, vuoroin itsepintaisesti ääriviivat ahmivaa sumuseinää. Kuoleman kaukovalot tekivät impalan sisätilan häikäisevän kirkkaaksi. Klasu näki oman varjonsa takapenkin selkänojassa. Kirkkaasta valosta tuli Klasun mieleen valo tunnelin päässä. Valo, jonka ihminen näkee sen jälkeen, kun on ensin katsonut elämänsä pikakelauksena filmiltä. Valo, joka kertoi rajan ylityksestä elämän ja kuoleman välillä. Klasu filosofoi hätäisesti ja mietti, pitikö tässä nyt varmuuden vuoksi rukoilla tai heittäytyä jopa uskonnolliseksi. Hän mietti, mihin uskontoon karma liittyi ja tuli nopeasti siihen tulokseen, että ainakaan buddhalaisuuteen ei kannattanut kääntyä näin viime tingassa karmalla olisi varmasti kanakynittävänä molempien miesten suhteen. Impala pomppia heilui peltosen yrittäessä pitää autoa ajoväylällä. Kuoleman ruumisauto lähestyi kiihtyvää vauhtia. Sekin pomppi kuoppaisella hiekkatiellä ja etuvalojen valokiila heilui ylös alas. Impalan moottori huusi korkeilla kierroksilla. Peltonen tiesi, että jossain takana pitäisi olla risteys, josta he olivat hetkeä aikaisemmin kääntyneet. Kysymys oli vain siitä, Ehtisivätkö he ajoissa sinne? Samassa radio heräsi eloon ja kaiuttimista alkoi vyöryä korviansa ärkevällä äänenvoimakkuudella, mikäpä muukaan kuin Elviksen Jailhouse Rock. Klasu alkoi huitoa radiota pidellen toista kättä korvallaan. Peltonen irvisti. Hän tarvitsi kaiken keskittymiskykynsä tiellä pysymiseen ja tärykalvoja raiskaava Elvis ei auttanut asiaa pätkän vertaa. Satanan Elvis! Peltonen kihisi hampaa edensä välistä. Risteys ei voinut olla enää kaukana, mutta kuolema lähestyi vääjäämättä. Klasu sai radion hiljenemään. Sumu vaikutti ohenevan ja Peltonen oli näkevinään etsimänsä risteyksen. Toisin kuin Klasu, hän ei voinut katsoa välillä eteen nähdäkseen, kuinka lähellä kuoleman kädellä oli. Voi saatanan, saatanan, saatanan ja helvetin perse, Klasu manasi tirkistellen sormiensa takaa lähestyvää kuolemaa. Peltonen erotti nyt risteyksen. Hän voisi kääntää oikealle tai vasemmalle. Sen jälkeen kolaroiminen kuoleman kädelläkin kanssa oli vain kiinni siitä, mitä viikatemiehellä oli mielessä. Peltonen päätti kääntyä oikealle. Kone ulvoi korkeilla kierroksilla kuin viimeistä päivää. Vieressä Klaasu lasketteli sellaista kirosanaletkaa, ettei ollut ennen kuultu. Impalan peräpään oikea puoli hypähti ylös kovaäänisesti kolahtain ja laskeutui sitten alas kuului kova pamahdus ja sitä seurasi rahinaa ja kolinaa. Rengas oli ottanut pompun tiellä olevasta kuopasta ja laskeutui suurella voimalla terävän kiven päälle. Rengas puhkesi räjähtäen ja vauhti hidastui nopeasti. Impala pysähtyi ja molemmat kääntyivät katsomaan lähestyvää kuolemaa. Törmäys oli väistämätön. Kumpikaan ei ehtinyt tehdä elettäkään poistuakseen autosta syöksyäkseen tien varren pusikkoon. Klasu ja Peltonen nostivat vaistomaisesti kädet eteensä suojaksi. Autojen etupäät kohtasivat. Törmäys ei ollut odotetunlainen. Klasu tunsi outoa kihelmöintiä jaloissaan ja sekunnin murto-osaa myöhemmin koko ruumiissaan, kun Cadillac ensin törmäsi heihin ja lävisti sitten koko auton. Cadillac ja sen kuljettaja olivat suhahtaneet Impalan ja sen miehistön läpi kuin pieru läpi verkkareista. Peltonen laski ensin kätensä. Impalan sisätila oli jälleen pimeä, kun kädilläkin valot eivät enää valaiseet sitä. Peltonen kääntyi katsomaan taakse. Ruumisauto oli kadonnut. Peltonen väänsi klasun kädet alas. Molemmat istuivat hiljaa paikoillaan, sydämet rintalastojen takana jyskyttäen. Moottori oli sammunut, mutta lasinpyyhkiät viuhoivat edestakaisin ja hätävilkut olivat kytkeytyneet päälle. Lasun silmät suurennivat aavistuksen ja huulet puristuivat yhteen hän alkoi kopeloida ovea auki, ja saatuan sen avattua, hän oksensi auton viereen. Parin huudon saatteleman tyhjennyksen jälkeen Klasun autoi kalpeana penkkinsä otsa tuskan hiessä. Auton sisällä haisi rikki, ja molempien hengitys näkyi höyrynä. Peltonen pysäytti pyyhkiet ja sammutti hätävilkut. Hän pyyhkäsi kojelautaa. Sen pinnassa oli huuretta, ja se tuntui kylmältä. Itse asiassa kaikki auton pinnat olivat kuuran peitossa. Peltonen pomppasi ulos autosta. Klasu teki samoin omalla puolellaan. Miehet juoksivat auton eteen ajovalojen pimeydeltä luomaan turvapaikkaan. Mitä Kristuksen aasin vittua? Peltonen hönki painottaen jokaista sanaa. Klasu pysyi vaiti. Hän oli liian järkyttynyt sanoakseen mitään. Hän kaivoi taskustaan tupakkaaskin tärisevin käsin. Peltonen auttoi tupakat molempien suupieliin ja piti kättä tuulen suojana, kun Klasu käsi edelleen täristen holtittomasti sytytti tupakat. Miehet polttelivat muutaman minuutin sanomatta mitään, kunnes Klasu katkaisi hiljaisuuden. Onkohan meidän kaljatkin jäässä? Peltosen silmät suurenivat. Ei saatana! Peltonen sanoi ja sääntäsi tarkastamaan tilannetta. Hän kumartui sisään apujuopon puolelta ja kurotti oluen laatikosta. Tölkki oli todellakin kylmä, mutta hän tunsi heti, että sisältö oli edelleen nestemäisessä muodossa. Peltonen naksautti tölkin auki ja otti hörpyn. Ihan helvetin kylmää, mutta ei jäässä, Peltonen raportoi. Klasu otti askeleen lähemmäs ja ojensi kätensä. Anna mullekin. Peltonen antoi oluen ja katsoi, kun Lasu imi koko tölkin tyhjäksi. Helpottiko? No joo, pikkusen, Klasu sanoi. Meillä meni sit rengaspuhki. Klasu osoitti tyhjällä tölkillä kohti rikkoutunutta rengasta ja röyhtäisi kovaan ääneen. Onko meillä vararengasta? Kai sillä kaiken rojun seassa pitäisi yksi rengaskin olla. Peltonen tuumi lähti kohti impalan perää. Hän avasi luukun ja siirteli kokoon taitettavia puutarhatuoleja sivuun. Alta paljastui vararengas. Klasu nosti peräluukusta vielä tunkin ja rengasavaimen. Yhteistyöllä rengas vaihtui kymmenessä minuutissa. Ainut ongelma oli saada tunkki auton alle, mutta sekin ratkesi sillä, että Peltonen löysi tien vierestä puunrungon, jolla hän kangoitti autoa ylöspäin samalla, kun Klasu työnsi tunkin impalan alle. Kun rengas oli vaihdettu, miehet istuutuivat takaisin autoon, valmiina jatkamaan vähintäänkin erikoiseksi muodostunutta matkaansa. Huure auton pinnoilta oli hävinnyt, mutta autossa haisi vielä lievä rikin katku. Pierasikse, Klasu kysyi Peltoselta. Voisinpa ottaa tästä kunnian, mutta toi löyhkä ilmestyi sen jälkeen, kun kuolema jo meidän läpi. Vai tuliko sulla paskat housuun? Hei, kyllä aikuisella miehellä on aina vähän paskaa housuissa, Klasu puolusteli. No totta tuokin, Peltonen naurahti ja starttasi. Sumu oli hälvennyt ja täysikuu valaisi yötä. Kello lähestyi keskiyötä. Peltonen vilkaisi peiliin. Risteys oli parinkymmenen metrin päässä. Jatketaanko matkaa vai käännytäänkö takaisin? Klasu istui hetken vaiti puntaroiden tilannetta. Jatketaan, kun nyt tänne asti ollaan kerran päästy. Tämä selvä. Peltonen kuittasi ja Impala lähti lipumaan kohti määränpäät. Matka jatkui ilman yllätyksiä. Elvis pysyi vaiti ja viikatemies autoineen pysyi poissa. Puolisen tuntia ajeltuaan pikkuteitä miehet saapuivat viimeiselle risteykselle ja kartanolle johtavalle tielle. Tien pielessä oli ruostunut valurautakyltti, jossa luki Menshikov. Hei, kato, Kof, toi on hyvä ennen vai mitä, Peltonen? Klasu intoili. Voi kai sen niinkin ottaa, Peltonen myönsi ja jatkoi koivujen reunustamaa tietä. Pian edessä näkyi jykevä muuri ja rautaportti. Muuri oli ainakin kaksi ja puoli metriä korkea ja se oli rakennettu suurista kivenjärkäleistä. Vielä muuriakin korkeammalle kohoava rautaportti oli kiinni ja Peltonen pysäytti auton. Porttia ja Impalan valot raidoittivat takana aukeavan maiseman. Käy koittaa, onko tuo auki. Klasu nousi autosta. Hän koitti varovasti työntää oikeanpuoleista porttia. Pienen alkukankeuden jälkeen se nytkähti liikkeelle. Avautuessaan se piti valittavaa narisevaa ääntä. Kun oikeanpuoleinen portti oli auki, Klasu kiiruhti avaamaan myös vasemmanpuoleisen portin. Se piti samanlaisen valittavan konserton kuin veljensä. Klasu kiiruhti takaisin autoon ja Impala lähti taas liikkeelle matalasti muristen. Piha oli villintyneiden kasvien peitossa ja joka puolella kasvoi valtavia tammia. Pihan perällä kohosi mökkilomailmoituksen ilmoituksen kuvassa ollut linnamainen kartano. Vain kuun ja Impalan valojen valaistessa sitä se näytti kuin suoraan jostain kauhuelokuvasta repäistyltä. Peltonen ajoi lähemmäs. Hän parkkeerasi rakennuksen eteen ja sammutti moottorin, mutta jätti valot palamaan. Jopot nousivat autosta, kumpikin tutkaili rakennusta päästä päähän. Tässä riittääkin sitten sitä remontoitavaa, Peltonen ilmoitti. Klasu otti huikan ja kuivasi suupielensä hihaansa. Tuli muuten just mieleen, että toivottavasti täällä on ovet auki, tai siis, että eivät ole lukossa. Ei viitti ruveta rikkoon ikkunoita, jos me joudun ne sitten kuitenkin korjaamaan. Peltonen nappasi kiven maasta ja oli heittävinään sen ikkunaan. Hei he, Klasu sanoi sarkastisesti ja lähti kohti pääovea. Peltonen nakkasi kiven olkansa yli, mutta vähemmän yllättäen se mäjähti impalan tuulilasiin. Molemmat käännähtivät katsomaan. Peltonen tajusi heti virheensä. Satana sinappikulli ja ruosterraiskaamon peräreikä. mitä helvetissä aina käy noin? Perkele! Joo, en kyllä tiedä. Olisiko karmalla sormensa pelissä? Klasu sanoi nopeasti ja kiiruhti taas kohti ovea. Peltonen potkaisi voikukkamätästä ja lähti Klasun perään, joka pysähtyi jo oven eteen. No, koita nyt onko se lukossa, Peltonen hoputti. Klasu tarttui kahvaan ja väänsi. Ovi ei ollut lukossa ja se aukesi hieman narahtain. Sisällä oli liian pimeää, jotta yksityiskohdista olisi saanut selvää ja Klasu kaivoi sytkärin esiin. Jopa liekin heikossa valossa näki, että paikka oli ollut hulppea. Ja oli sitä vieläkin, tosin kaikki tuo upeus oli nyt paksun pölyn ja hämähäkin seittien peitossa. Klasu astui varovasti sisään. Peltone oli aivan tappituntumalla ja kurkki Klasun olkapään yli. Klasu säikähti, kun Peltonen karjaisi tämän korvan vieressä. Onko täällä ketään? Molemmat odottivat jännittyneenä vastausta, mutta kun mitään ei kuulunut kymmenenkään sekunnin jälkeen, Klasu lähti taas etenemään varovasti. Käytävä oli ainakin kolme metriä leveä ja seinät olivat tummaa puuta. Lattiaa peitti suuri itämainen matto. Molemmilla puolilla käytävää oli koristeellisesti kaiveretuilla karmeilla varustettuja oviaukkoja, jotka johtivat muun muassa olohuoneeseen, ruokailuhuoneeseen ja kirjastoon. Käytävän perällä oli portaat, jotka nousivat toiseen kerrokseen. Seinän vieressä oli pylväs, jonka päällä oli pronssipatsas. Kato, kun on pienet munat, Peltonen heitti. Klasu vei sytkäri lähemmäs. Munat olivat tosiaan pienet. Toisella puolella käytävää oli hylly, jonka päällä oli viisihaarainen kynttelikkö. Klasu puhalsi pölyä ja hämähäkin seittejä kynttilöistä ja sytytti sitten kaikki viisi kynttilää. Hän otti kynttelikön kannettavakseen. Se valaisi tilaa huomattavasti paremmin kuin yksi onneton sytkäri. Peltonen katsoi ympärilleen parantuneessa valaistuksessa. Täällä ei taida olla sähköjä. Nyt Klasukin alkoi vilkuilla paikkoja, joissa valokatkaisimet luultavammin sijaitsivat. Taidot olla oikees. Ei näy valokytkimiä tai pistorasioita. Miten helvetissä täällä olisi tarkoitus remontoida, jos täällä ei ole sähköä? Ei saha ja vasara sähköä tarvitse. Peltonen nauroi. Eihän me edes tiedetä vielä, mitä täällä pitää remontoida. Aletaanpas vähän tutkimaan paikkoja, Peltonen ehdotti. Ensimmäisenä miehet astuivat sisään oikealla olevasta oviaukosta. He tulivat olohuoneeseen. Se oli helppo päätellä huonekalujen muodoista ja järjestyksestä, vaikka ne olivatkin valkoisten lakanoiden peittämiä. Huoneen perällä etupihalle antavien ikkunoiden alla oli flyygeli. Sekin oli peitetty valkoisella lakanalla, mutta muodosta ei voinut erehtyä. Toisessa päässä huonetta oli valtava luonnonkivistä muurattu takka. Klasu jäi seisomaan sohvaryhmän viereen, kun Peltonen kiersi huoneen ympärilleen vilkuilleen. Musta tuntuu, että täällä ryypätään tänään, Peltonen sanoi taputtaen korkeaselkäisen nojatuolin pintaa. Siitä pöllähti ilmoille pölypilvi. Kuulostaa todennäköiseltä, Klasu myönsi. Hän lähti takaisin käytävään ja kohti seuraavaa huonetta. Se paljastui kirjastoksi tai työhuoneeksi. Vasemmalla olevaa seinää peitti kirjahylly, joka oli tupaten täynnä vanhoja kirjoja. Keskellä huonetta ikkunoiden edessä oli suuri työpöytä ja sen takana korkeaselkäinen nojatuoli. Oikealla oli taas takka. Samanlainen kuin olohuoneessa ja todennäköisesti osa samaa rakennelmaa, vaikka olikin omalla tulisijalla varustettuna. Klasu meni työpöydän luo toiveissaan löytää kirje tai jokin lappu, josta selviäisi, mitä hänen olisi tarkoitus remontoida. Mutta pöydällä oli vain samanlainen kynttelikkö kuin hänellä oli jo kädessä, sekä sulkakynä ja mustepullo, jonka muste oli ajat sitten kuivunut. Klasu kääntyi parahiksi nähdäkseen, kun Peltonen rojahti toiseen kahdesta pienemmästä nojatuolista. Pölypilvi pöllähti Peltosen ympärille. Hän alkoi yskiä ja leyhytteli kättään naamansa edessä häätääkseen enimmän pölyn. Mitä jos ne haluakin, että sä siivoot täällä? Peltonen mietti. Käyhän sekin. Siivoaminen voisi olla jopa helpompi homma, Klasu sanoi ja jatkoi tutkimusretkeen takaisin käytävään. Peltonen jäi vielä huoneeseen ja kiskaisi nojatuolien välissä olevan lakanan ylös. Alta paljastui suuri telineessä lepäävä karttapallo. Klasu astui käytävästä ruokasaliin. Keskellä huonetta oli suuri pöytä, jonka molemmin puolin oli kuusi tuolia. Nämäkin oli peitetty valkoisilla lakanoilla. Vasemmanpuoleisella seinällä oli suuri ikkuna, jonka alle oli rakennettu kiinteä penkki. Edellisten huoneiden takoista poiketen tässä huoneessa oli lähes kattoon asti ulottuva valkoinen pönttöuuni. Sen taustana oli käsin maalattuja valkoisia laattoja, joissa oli sinisiä kuvioita. Pöydän yläpuolella oli mahtipontinen kattokruunu. Tai oikeastaan se toimi tukirankana valtavalle hämähäkin seittiin verkostolle. Klasu oli juuri lähtemäisillään eteenpäin, kun hän säikähti pahanpäiväisesti. Kuului kova kumiseva ääni, kuin kirkonkello olisi soitettu pään sisällä. Klasu käännätti ympäri ja säikähti vielä kahta kauheammin. Hänen edessään seisoi haamu. Klasu alkoi peruuttaa pakoon. Hän törmäsi pöytään ja onnistui kaatamaan yhden tuoleista. Nyt kummituskin kääntyi ympäri ja Glasun näki sen repaleisena roikkuvat silmät. Kirkon kellomaisen kongin lyönnit jatkoivat täyttäen huoneen äänellään. Helvetti, kun mä säikähdin, kummitus sanoi ja jatkoi. Se oli vaan kello, taitaa olla keskiyö. Klasu huokaisi helpotuksesta. Kummitus olikin vain peltone ja ääni tuli kaappikellosta. Saatana rupikulli, mitä sä tolla lailla säikyttelet? Vittu, mulla on muutenkin hermokireellä se viikatemiehen takia ja sit siellä huoltoasemalla oli sellainen pelottava mätäsilmärakki. Niin, ja sit siellä vessassa oli vielä ihmissyöjä varjo, Klasu paasasi. Peltonen veti lakanan päältään. Rautu on nyt iso mies. Mitä sä oikein selität? Ihmissyöjä varjo. Voidaan laittaa se mies pilaantuneen kaljan piikkiin, kun kerran molemmat nähtiin se, mutta että ihmissyöjä varjo. Näitkö, että se söi jonkun ihmisen? No en varsinaisesti. No niin, Siinä sä näet, sun mielikuvitus vaan temppuilee. Jätä tosiaan X-Filesit vähemmälle. Rupet kattoo vaikka teletappeja tai titin alle. Se Riitta-täti on aika kuuma pakkaus. En mä kyllä usko, että mä olisin voinut kuvitella ton kaiken. Ei mulla ole niin hyvä mielikuvitus. Ei ehkä ookaan, mutta eiköhän jatketa paikkojen tutkimista, Peltonen ehdotti. Klasu suoristautui pöydän äärestä ja mulkaisi vielä suurta kaappikelloa. Huoneen perällä oli ovi. Tällä kertaa Peltonen kulki edellä. Hän painoi kahvan alas ja työnsi oven auki. Vasta Klasun astuttua huoneeseen kyntteliikköineen hän näki, että kyseessä oli keittiö. Seinustat oli täytetty ylä- ja alakaapeilla. Keskellä huonetta oli iso pöytä ruuan valmistukseen. Peltonen lähti kiertämään huonetta vastapäivään, Klasu myötäpäivään. Klasu saapui tiskialtaalle ja pysähtyi. Peltonen huomasi Klasun tuijotuksen ja tuli paikalle. Nyt hänkin näki saman kuin Klasu. Tiskialtaassa oli lautanen, jolla oli tähteitä. Ne eivät olleet ikivanhoja, kuivia ja kovettuneita, vaan lautasella oli palanen vohvelia ja jotain, joka saattoi hyvinkin olla tahra. Peltonen vilkaisi Klasun miettilietä kasvoja ja tökkäsi sitten sormensa tahraan. Hän pyyhkeisi ja laittoi sormen suuhunsa. Vaaterasiirappia. Peltonen sanoi. Hän otti lautaselle jääneet kaksi sydämenmallista vohvelinpalaa, pyyhki niillä loput vaatterasiirapit ja tunki ne lopuksi suuhunsa. Maistuu ihan samalle kuin siellä fiftaripaikas, Peltonen puhui ruokasuussa. Tarkoittaako toi sitä, että täällä on joku muukin, Klasu kuiskasi. Miksi se ei ole tullut meitä vastaan? Peltonen kohautti olkapäitään ja jatkoi mussuttamista. Klasu käännähti ympäri valaisten nyt keittiön toisenkin reunan. Siellä oli jälleen yksi ovi ja Klasu oli melko varma, että kyseisen oven takana oli talon päädyssä oleva pyöreä torni. Hän lähti kohti ovea hieman epävarmoin askelin. Jos talossa oli joku muukin, miksei hän ollut näyttäytynyt? Tässä oli nyt jotain hämärää, Klasu mietti. Ovelle päästyään Klasu kokeili varovasti kahvaa. Se kääntyi, mutta ovi ei auennut. Se on lukossa. Voisi halunnut päästä käymään siellä tornissa, Klasu kuiskasi. Pääsehän sinne yläkertaan tuolta toisenkin kautta, Peltonen sanoi ja kääntyi kannoillaan. Klasu epäili, että yläkerrasta ei olisi pääsyä torniin, mutta jätti vastaväitteet sanomatta. Hän lähti Peltosen perään, joka kiiruhti jo ruokasalin ovelle. Klasu joutui ottamaan muutaman juoksuaskeleen pysyäkseen Peltosen perässä, joka näytti suunnistavan pimeässä talossa kuin lepakon ja kissan ristisiitos. Lepakkokissa. Kepakko, Klasu naurahti puoli ääneen sana Kynttilöiden liekit lepattivat ilmavirrassa ja Klasu pelkäsi niiden sammuvan, jos hän kiristäisi vauhtiaan pysyäkseen Peltosen kannoilla. Tuo nyt joo, Peltonen huusi rappujen alapäästä. Hänkään ei ollut sentään halunnut rynnien rappusiin pilkkopimeässä. Klasu pysähtyi Peltosen viereen. Mitä jos se äijä on tuolla ylhäällä? Mistä sä tiedät, että se on äijä? No en tiedäkään, mä vaan jotenkin oletin niin, mutta mitä jos se on siellä ja se onkin joku hullu murhaaja, joka on houkutellut meidät tänne vaan johonkin omaan sadistiseen murhaleikkiinsä? Onhan se mahdollista, mutta sopii tulla koittaa. Katsotaan kuka murhaa ja kenet. Peltosen silmäkulmassa käväisi hullu pilkahdus, kun hän lähti kapuamaan rappusia. Klasu kirosi mielessään, empi hetken ja lähti sitten taas Peltosen perään. Rappujen yläpäässä käytävä jatkui kiertäen sekä vasemmalle että oikealle. Portaiden ja eteisen molemmin puolin kiertävien käytävien varrella oli neljä ovea, kaksi kummallakin puolella. Peltonen lähti vasemmalle, koska tornikin oli sillä puolella. Kuun valo yritti valaista lattiaa, mutta pihan valtava tammi teki kaikkensa estääkseen tämän. Niinpä ikkunasta siivilöityvät valonsäteet ansattelivat käytävän matolla villisti. Jostain kuului tömähdys kun jotain olisi kaatunut tai tippunut lattialle. Klasu ja Peltonen pysähtyivät. Shh, Peltonen sähähti. En mä mitään sanonut, Klasu kuiskasi. Shh, Peltonen sähähti uudestaan nyt vähän voimakkaammin. Klasu pysyi vaiti. Molemmat kuuntelivat korvat tarkkoina. He odottivat, että murhamies ryntäisi ulos perimmäisestä huoneesta hetkenä minä hyvänsä. Mitään ei kuitenkaan tapahtunut ja uusia kolahduksia ei kuulunut. Peltonen liikahti ensimmäisenä. Hän otti varovaisen askeleen kohti huonetta, josta arveli äänen tulleen. Lattialauta narahti hänen painonsa alla. Ääni kuulosti kovalta hiljaisuudessa odottamisen jälkeen. Molemmat pidättivät hengitystään kuulostellen taas, kuuluisiko huoneesta ääniä. Puolen minuutin kuluttua Peltonen uskaltautui taas ottamaan askeleen eteenpäin. Klasu varoi astumasta narahduksen aiheuttaneen lattialaudan päälle. Juopot hiippailivat kohti ovea kynttilöiden valaistessa tilaa. Käytävällä seinän vieressä oli jälleen yksi reilun metrin mittainen antiikin rooman pylväs. Sen päällä oli enkelivauva patsas. Peltonen nosti patsaan varovasti paikaltaan. Nyt hänellä oli jotain kättä pidempää siltä varalta, että huoneessa todellakin oli vielä joku hullu murhamies. Ovella Peltonen nosti patsaan kaksinkäsin korvansa viereen kuin pesäpallomailan. Hän nyökkäsi kohti kahvaa, osoittaakseen Klasulle, että halusi tämän avaavan oven. Klasu siirsi kynttelikön vasempaan käteensä ja laski oikean kätensä kahvalle. Hän tarkisti katsellaan, että Peltonen oli valmis hyökkäykseen. Peltonen nyökkäsi varmistukseksi ja Klasu väänsi kahvan alas. Ovi aukesi ja Peltonen syöksyi pimeyteen. Auennut ovi Esti kynttilöiden valoa saavuttamasta huonetta ja peltosen enkelipatsas kolahti ovenkarmiin ja lipesi tämän kädestä. Patsas tippui hänen jalalleen. Kuului tuskainen parahdus ja peltonen alkoi pomppia yhden jalan varassa. Klasu hosui kynttelikön oviaukkoon nähdäkseen mitä tapahtui. Helvetin enkeli! Peltonen manasi pidellen jalkaansa kaksin käsin. Pronssinen enkeli makasi lattialla, mutta huoneessa ei näkynyt murhamiehiä. Ei täällä ketään oo, Peltonen sanoi hammasta purren. Saatana läskivauva, varmaan murtu jotain. Klasu ei vastannut. Hän tuijotti huoneen takaseinän vieressä lojuvaa esinettä, jonka näyttö loisti vielä kirkkaana. Se oli puhelin, kiinalainen älykänny. Mutta miten se oli sinne joutunut? Ja mihin kännykän omistaja oli kadonnut? Klasu tarkasti vielä huoneen. Mahdollisia piilopaikkoja ei ollut montaa. Hän kyykistyi kurkistamaan sängyn alle, eikä yllättynyt nähdessään vain muutaman villakoiran. Takaseinällä oli suuri vaatekaappi. Se toi klasun mieleen koulussa luetun Narnian tarinat kirjan ja siinä ollen mystisen vaatekaapin, jonka kautta pääsi toiseen maailmaan. Ehkä ei puhelimen omistaja ollut nyt kuitenkaan toiseen maailmaan painut, mutta ehkäpä vaatekaappiin kuitenkin. Peltonen oli istuutunut sängylle ja hieroi kipeää jalkansa samalla kiroille mielikuvituksettomasti vittua hokien. Klasu laski kynttelikön lattialle ja otti helvetin läskivauvan käteensä kaiken varalta. Hän lähestyi vaatekaappia epäröiden. Kuinka vaarallinen se puhelimen omistaja nyt voisi olla, jos se kerran piiloutuu vaatekaappiin? Klasu riuhtaisi oven auki. Kaapin perällä ei näkynyt narnian fantasiamaailmaa eikä pelokasta murhamiestä. Kaappi oli type tyhjä. Niinpä Klasu paiskasi oven kiinni. Murhamies on kadonnut kuin Pieru Samaraan. Se on Saharaan, Peltonen korjasi. Tiedän, mutta Samara toimii aivan yhtä hyvin. Ne haisee usein kans paskalle. Mutta mihin ton puhelimenomistaja on kadonnut? Eihän täällä näy mitään muuta, joka olisi voinut aiheuttaa sen kolahduksen. Peltonen päästi sängyrunkoa runkoa tärisyttävän Pierun. Siinä sulle vähän Samaran tuoksua, Peltonen naureskeli. Klasu nappasi kynttelikön lattialta ja pakeni huoneesta. Hän asetti helvetin läskivauvedemonin demonin takaisin vartiopaikalleen. Peltonen lähti hosuen valonkantajan perään. Hei venaa vähän, Lucifer! Hän varoi laskemasta kaikkia painoaan ruhjetulle jalalleen ja otti tukea kaiteesta. Tsekataanko nämä muut huoneet? Peltonen kysyi. Ehkä myöhemmin. Nyt vedetään päätolalle ja perseet täyteen. Vähän hintahtava ehdotus, mutta aimen. Peltonen nauroi Klasun sanasekoilulla. Glasu iski silmää ja lähti laskeutumaan portaita peltosen konkatessa perässä. Alhaalla Glasu alkoi sytytellä seinille ripustettuja öljylampuja, jotta sai toisenkin kätensä vapautettua tavaroiden hakemiseen. Sytytettyään öljylamput hän ojensi kynttilikön peltoselle. Sytytessä tuli takkaan. Mun mielestä tuolla kirjastohuoneessa oli puita valmiina. Mä hain bisset. Okei. Okay. Älä sit jää harhailemaan minnekään. Alkaa laskuhumala puskemaan päälle. Klasu kiiruhti hakemaan kalioja ja Peltonen konkkasi kirjastoon. Hän laski kynttelikön työpöydälle ja jatkoi ontuvaa matkansa takan ääreen. Takan edessä oli metallista koristeellisesti taivuteltu polttopuuteline. Se oli puolillaan suuria halkoja ja telineen vieressä oli koivun tuota sytykkeeksi. Peltonen kyykistyi takan eteen varoen kipeää jalkaansa. Hän hämmästyi tuntiessaan heikon lämmön hehkun ihollaan ja ojensi sitten kätensä tulipesään. Hehku tuntui voimakkaampana. Peltonen nappasi vieressä olevasta telineestä hiilihangon ja alkoi tökkiä sillä takan pohjalla olevaa tuhkakasaa. Hetken tökittyään esiin tuli punaisena hehkuva kekäle. Klosu kilisteli sisään pussit täynnä karjalaa ja tuupi täynnä turkoa. Hokon siniset kulkivat kätevästi kainalossa. Täällä on ollut tuli aivan äskettäin, Takassa on vielä hehkuvia kekäleitä. Peltonen kertoi löydöstään. HK:t mätkähtivät lattialle Klasun keskittymisen herpaantuessa. Eli täällä on vielä joku jossakin piilossa. Kai se on se omistaja, vaan käynyt täällä ja lähtenyt sitten pois. Eihän pihassa ollut toista autoa ja perähikielle bussi kulje. Niin, kai se on sit lähtenyt pois jo. mutta entä se kolahdu siellä ylhäällä? Nämä vanhat talot vaan pitää omaa elämäänsä. Narina siellä koladus tuolla. Ehkä siellä oli vaan ikkuna ollut auki tuuletusta varten ja sit se paukatti kiinni läpivenon takia. Meillähän oli toi etuovi koko ajan auki. Oot varmaan oikees, mut mulla on silti vähän spooky fiilis. Unohda koko juttu. Anna tikut ja bisse. Klasu ensin sytkärin ja oluen. Hän nosti pussikaljet työpöydälle ja istuutui suureen nojatuoliin. Hän avasi kaljan asettamalla korkin pöydän reunaa vasten ja viimeisteli toimenpiteen napakalla iskulla korkin päälle. Korkki kilisi jonnekin pöydän ja tuolin väliin ja karjalla pyrki vaahtona ulos pullosta. Klasu otti hätäisen huikan ja alkoi sitten seurata peltosen puuhia sivellä samalla kiiltävää pöydän pintaa. Se oli naarmuton, tai oli ollut siihen asti kunnes Klasu oli päättänyt avata pullonsa pöydän reunaan. Ja sehän oli oikeastaan luurankotarmon vika, kun ei pitänyt valikoimassaan muuta kuin pullooluita. Jokin ajatus pyrki pintaan Klasun alitajunnasta. Hän pyyhkäisi vielä pöytää kädellään. Sitten hän keksi, mikä mielen perukoilla vaivasi. Pöytää ei ollut peitetty lakanalla. Miksi pöytää ei ollut suojattu lakanalla, vaikka kaikki muut huonekalut oli peitetty? Sitten Klasun mieleen tuli ruokahuoneen suuri kaappikello. Sitäkään ei ollut peitetty lakanalla, ja jonkun oli täytynyt vetää se ja huolehtia, että se oli oikeassa ajassa. Jos joku oli ollut täällä, miksei mistään löytynyt kirjettä tai lappua, jossa selitettäisiin, minkälaista remonttia talossa piti tehdä, ja miksi viesti oli alun perinkään kirjoitettu peilikirjoituksena. Kaikki tuntui olevan hieman pielessä. Klasu siirtyi taaemmas tuolissaan. Pöydän molemmin puolin oli kaksi laatikkoa ja niiden alla 30 senttiä korkeat kaapinovet. Kaikissa oli avaimen reijät lukitsemista varten. Klasu mietti, voisiko laatikoista löytyä jotain, mikä selittäisi tilannetta. Hän aloitti oikeanpuoleisista laatikoista. Molemmat olivat lukittu, niin myös niiden alapuolella oleva ovi. Seuraavaksi Klasu kokeili ylintä vasemmanpuoleista laatikkoa. Se ei ollut lukossa ja Klasu avasi laatikkoa 10 senttiä. Laatikossa oli suuri kirjekuori, jonka Klasu nappasi käteensä. nyt saatana! Peltonen manasi takan ääressä. Klasu kiinnitti taas suomensa kirjekuoreen. Hän käänsi sen ympäri. Kuori oli suljettu punaisella vahalla, johon oli painettu sinetti. Keskellä oli suuri M-kirjain. M niin kuin Menshikov siinä kyltissä, Klasu tajusi. Hän mietti uskaltaisiko avata kirjeen. No niin sattana, man make fire, Perkele! Peltonen uhosi takan ääressä ja kampesi itsensä ylös liekkien ottaessa vallan haloista. Hän tuijotti hetken aikaansaannostaan ja lähti sitten konkkaamaan kohti klasua ja työpöytää. Mikäs tää on? Peltonen kysyi ja nappasi kirjekuoren klasun kädestä. Hän tarkasti kuoren molemmat puolet ja repäisi sen sitten auki. Klasu päästi älähdyksen. Peltonen mulkaisi klasua ja alkoi sitten repiä kirjekuoren sisältöä ulos. Suomessa on kyllä laissa kirjesalaisuus. No ei sitten kerrota kenellekään. Peltonen tuhahti ja veti kirjeen esiin. Hän alkoi lukea käsinkirjoitettua kirjettä ääneen. Hyvät matkalaiset, onnetar on suosinut teitä ja olette nyt virallisesti allekirjoittaneet oman kuolemaa tuomionne. Tai ainakin toinen teistä on. Kirjekuoressa on avain, joka avaa kirjoituspöydän laatikon. Laatikosta löydätte aseen, jolla voitte yrittää puolustautua. Yön hengissä selvinnyt saa pitää kurjan henkensä. Onnea ja ahtiin terveisin Nikolai Aleksander Menchikov. Mikäs hevon helvetin choukki tämä nyt on? Peltonen nauroi ja rutisti kirjeen. Hän heitti paperin pöydälle ja otti kirjekuoren käteensä. Kuoren pohjalta löytyy kuin löytyykin avain. Peltonen ojensi avaimen klasulle ja hoputti tätä koittamaan avainta lukittuun pöydänlaatikkoon. Epäröiden klasu työnsi avaimen ylimpään oikeanpuoleiseen laatikon avaimen reikään ja väänsi avaimesta. Kuului pieni naksahdus ja salpa liukui sisään. Klasu veti laatikon varovasti auki ja sisältä paljastui vanha kuudesti laukeava revolveri. Katoppa saatana! Pyssy! Peltonen tokaisi. Klasu nosti aseen varovasti laatikosta. Onkohan tämä ladattu? Näytäpä! Peltonen sanoi ja ojensi kätensä. Klasu tökkäsi aseen peltoselle, joka napsautti aseen rullan auki. Joo, en lähtisi tällä pelaamaan venäläistä rulettia. Kaikki pesät täynnä. Onko ne oikeita panoksia vai paukkupatruunoita? Klasu kysyi. Tuskinpa ovat. Mutta sehän selviää hyvin helposti. Peltonen napsautti rullan takaisin paikalleen ja veti iskuvasaran taakse. Hän sulki toisen silmänsä ja tähtäsi kahden nojatuolin välissä olevaa karttapalloa. Peltonen puristi liipaisinta ja karttapallosta räjähti ympärinsä puusilppua. Klasu tippui melkein tuolilta ja kaatoi vahingossa kaliansa pöydälle. Oho, Peltonen sanoi vaikuttuneena. Ei ollut paukkupatrunoita, vaikka kyllähän tuostakin aikamoinen ääni lähti. Klasu peruutti takaisin tuoliin. Hyvä, että tuli varkaalsarit mukaan, hän sanoi ja toi pullon jääneen lirun. Ota sä toi, voit sitten puolustautua kun se hullu murhamies hyökkää. Peltonen nauraskeli ja tökkäsi aseen klasulle. Mä kyllä veikkaan, että tämä koko homma on vaan joku psykologinen testi. Tuolla tornissa on varmaan joku komentokeskus, josta ne tarkkailee meitä piilotettujen kameroiden avulla. Sen takia se ovi on lukossa. Olisiko semmonen? Klasu sanoi toivekkaana. Onko tässä joku varmisti jossain? Ei, tai tavallaan. Toi on tollanen vanha yksitoiminen revolveri, sun pitää ensin vetää tuo iskuvasar taakse ja sit painat liippaisimmasta. Purista, älä vedä. Purista, älä vedä, Klasu toisti hiljaa tuijottaen asetta. Hän laittoi aseen takaisin laatikkoon, josta oli sen löytänyt. Otetaan vähän kaljaa, niin tutkijat näkee kuinka ryypätään. Peltonen ehdotti ja otti itselleen uuden pullon pussista. Klasu hyväksyi ehdotuksen ja otti itsekin uuden oluen. Hän nojautui taaksepäin ja huomasi, että laatikossa oli jotain muutakin. Klasu nousi taas lähemmäs pöytää ja kurkotti laatikon perälle. Hän tusi kädessään pullon. Se oli painava, lähemmäs litran vetoinen, Klasu ajatteli ja veti pullon esiin. Aa, toveri olkaa hyvä, liittykää seuraan, Peltonen toivotti. Joo, liittykää toki, Klasu komppasi ja korkkasi. Molemmat ottivat huikan suoraa pullosta terävöittääkseen nousua.